Book and Bulls. Tää on ihan hyvä peli myöskin. Books and Bulls. 90 sentti, euro 20, euro 70. No, kokeillaanpas tuolla. Vaikka 25 kierrosta ja heti 4,5 euroa. Heti. Tässä on mun mielestä niinku se ihan niin sanotusti paras bonaari on, jos näitä tulee, just noita härkähommeleita. Mikäs tämä? Aha. Ei kun niin. Juu. Tässä on mahdollisuus jopa 2000. Nyt ollaan 7,5 euroa. Ei päästä edes tonne 15. No päästi. Anna siihen 14. Ui! Mitenkö korkealle nousee? Hyi! Ei! Yhden päässä 150. Voi perhonen! Yhden päässä 150. Come on! Ois luikahtanut tonne ihana niin sanotusti huipulle. Tässä on muuten skaalaus nyt vähän päin hittoutaan. Tää on eri pelinvalmistajan peli. Mutta siis nämä, noita kun kolme tulee, noita härkähommeleita, niin saa bonaarin, noita, mitä näkyy tossa. Ja, oho, 15 euroa. Tämä pelike on niin kuin annillaan. Näitäkin kun tulee kolme, noita, mitäs noi nyt on? Jotakin matkalaukkuja, näitä. Ei kun kirjoja, matkalaukkuja. Kirjoja. Niin niistäkin tulee bonaari, mutta mun ymmärtääkseni näitä härkäsysteemeitä, kun tulee kolme noita, niin silloin on niin kuin, se on vielä parempi kuin noista kirjoista tuleva bonus. En ole nyt varma, mutta näin minä olen ymmärtänyt. Sehän nosti saldoa muutamalla kympillä. Hyi, että kun olisi tuohon 150 järvähtänyt. Mieluiten sen 2000. 2000 euroon. Laitetaan tätä tuohon 230. Noin, vielä yksi spinni. Näin, kiitoksia tästä. Gigantunchia kokeillaanpa sitten. Euro. Noin. 20 ja let's go! Alkaako ne pelit vähän niinku lämpenemään. Toi oli toi... Uii, kun oli iso mollukka. Mikäs oli? Books and Bulls, kun se nyt sitten oli. Niin. Näytti jotakin jakelevan. Täytyy nyt kokeilla mahdollisimman montaa eri peliä. Pelata. Löyty semmonen oikein mukava makselia. Neljän kimpat siellä, mutta kun ne on tuolla reunassa, harmi. Kyllä se jonkun verran hurluttaa, mutta tommosen pitäisi tuohon keskelle saada. Tämä ei kyllä nyt. 50 taittaa mennä rikki. Mut siihenpä se sitten varmaan jääpikin. Joo, kyllä. Jospa nämä pelit tässä viikonlopun kynnyksellä vähän ovat sitten niin sanotusti makselutuulella. Karkakin päräytti kyllä ihan hyvän mällykäisen. Ei ollut vaan toi nauhoitus päällä. No, kyllä sen kerkiätte mukaan vielä nyttenkin. Jos tuon nyt sanotaan 5 hunttiin pääsis, niin siinä voisi ruveta miettimään sitten niinku kotiutushommeleita.
tiutushommeleita 500 kohdalla. Otetaan vielä parikymmentä spinneroista. Ei ole pihalla ihan mahdottoman lämpöinen keli. Taitaa olla 9 astetta lämmintä. Ei tarvitse ilmastoinnin nytten hurista kylläkään. Joo, oo. No, minä tässä pelailen ja jos tässä rupeaa tapahtumaan jotakin mielenkiintoista, niin kyllähän te sitten mukaan pääsette. Mikähän se olisi nyt semmonen pelin tarjoaja, mikä makselisi? Pitäisköhän Noulimit-sityn pelejä kokeilla? Mikäs tämmönen on? Infectious. Tää näytäisi kyllä semmoiselle, että tätä en ole kyllä ainakaan minä pelannut. Mentalia olen pelannut tuotakin. Olen. Tätäkin olen pelannut. Olen pelannut. Olen. Paljonkin San Quintenia ja mulla on tästä itse asiassa aika hyvä voittokin. Siitä on videokin. Kin. Mutta tätä kokeillaanpas. Kokeillaanpas tätä näin. No Limit Cityn pelithän tunnetusti voi maksaa ihan järkyttäviä määriä. Tossa. Mikäs se nyt on? Tämä. No, nyt se hävisi mielestäni jo. Mut anyway, näissä on ihan järkyttävä potentiaali. Näissähän voi sitten ostaakin näitä bonareita. Paljonko se maksaa? 111 €. 15. 28. Enkä osta. Kokeillaan Vai pitäisikö? Kokeillaan tälle ihan pyörittämällä, antako mitään. Vähän kutkuttelis kyllä. Pitäisikö yksi? Yksi osteta. 20 sentin. Eikö niin? En mä tätä, mikäs hetkinen, tässä on niinku 10. Katsotaas mitä tää tekee. Vai tekeekö mitään? Toxic Wizard. Kumpikahan näistä nyt on parempi? No otetaan tämä vaikka. Katsotaan. Yksi free spin tuli. Okei. Jaha. Pystyykö tähän tulemaan V-juttuja enemmänkin tuohon ruutuun? Toivottavasti. Tää taitaa olla farssi muuta. Mikäs tämä oli? Spin X3. Okei, oho, nyt alkaa tärisemään. Mitä tässä tapahtuu? Tulis edes omaat takaisin, niin olisi hyvä. Sen mikä maksuu, 28 €. Okei. Aha. No saatiin me omat ainakin takaisin. Jaha! Vielä on spinnejä jäljellä.
älä nyt tähän kuihdu. Samanlaisia mällykäisiä nyt vaan. Pommeja, pommeja. Ei. Onhan tää nyt ihan ok. Anna nyt lisää, elää hyydy nyt tähän näin. Noita pitäis tulla näitä... Mitä noin, noin V-hommat tuossa keskellä? Näitä tämmösiä isoja, näitä lisää tänne nyt. Ei, tähän se hyyty. No, onhan tää nyt ihan ok. Onhan tää nyt ihan ok. Tähänhän se hyytyi. Vai? No, 86 euroa. I'll take it. Any day. Nyt on testattu tämäkin. Hyvä peli on. Tehdäänpäs näin, että täytetään 3 euron edestä. Hyi, kun olisi tullut bonus eurolla. Näin. Ja sitten jotain muuta. Otetaanpas tästä näin, kuulkaas nytten. Aivan megalomaaninen voitto. Ihan jäätävä. Jäätävä kärähdys. Paljonkos tässä on toi? 400 on toi ihan kallein, 80. Kokeillaanpas ihan näin. Vaikka ei tästä kyllä varmaan tälleen bonusta tuskin saa ehkä, mutta... Eihän sitä tiedä. Ja voihan tämä maksaa tälle varmaan ihan niin kuin peruspelissäkin jotakin, jos sattuu oikein hyvät setit tuonne ruutuun tulemaan, niin... Joo, tässä on 150 000 X, eli tätähän mä tarkoitin, kun mietin, että sitä peliä. Niin tämä San Quentin X-Ways. 150 000 X panos, eli 20 sentillä 30 000 euroa. Joo, kyllä. Kyllä. Himottas kyllä vähän toi 80 systeemi osto, mutta sehän voi olla kyllä farssikin. Mä oon sen nimittäin, oon minä montakin kertaa sen ostanut, mutta mulla on videokin siitä. Ostin sen ja sainkohan mä 800 euroa vai 700 euroa, en nyt muista, jomminkummin se oli. Mutta se voi tietenkin myös olla täys farssi. Oho! 13.9x linjavoitto. No niin. No tämmösiä split wildeja vaan tähän nyt joka reelille. Ois kyllä, voisin sanoa, että aika maaginen homma, jos tulisi tällä euron panoksella bonaari ja jotenkin sekoaisi tämä peli aivan totaalisesti ja 150 000 euroa tulisi. Elikkä tämä 150 000 silloin voisi kyllä sanoa jo, että hohoi.
potentiaalia kyllä löytyy tässäkin pelissä ihan oikeasti niin kuin aivan älyttömästi. Book of Madness. Tällaista speliä. Voita jopa 9000 X-panos. Okei. Euro. Ahaa, eli pystyykö tässä joku tämmönen tulemaan tota... Eiku niin, siis joo. Niin. Tämähän on nyt sama kuin se Books and Bulls. Missä mulle tulikin se 50€ siinä yhdessä hommassa. Melkein 150. Ei ollut 2 000 kaukana. Oi. Onhan nämä semmosia, että saattaa oikeesti kärähtää niinku siihen tyyliin, että jopa elämää mullistavia summia tulee. Kyllä tommonen 150 000€kin, niin kyllähän se nyt jo vähäksi aikaa jelppis eteenpäin. Kaikki takaisin vaan tänne. Tässä tarvittais 3 noita kirjaa. Oho, 75€kin vilahti. 20 tätä. Otetaanpas muutama... Noniin! Sanoin, että otetaan muutama pikaspinni ja katsokaa. Galen maaginen oikean käden etusormi toimii. Toimii. Tämä on semmonen magic finger. Se tekee gutaa. Noniin! Lähdetäänpas katsomaan, että mitä täältä tulee. Mikä on kuvio? Guu. Onkohan tässä 5 noita, niin onko se, ei se 100x taida olla. Katsotaan paljon 3. 2,5€. Olisiko 5? Onkohan tässä 5 guuta, niin... Retaker ei tullut. Onko se 100x? Nyt en ole kyllähän varma. Anna kerran 4 ees. Ei tämmöstä. We need more. Once 5. Thank you. No nyt tuli 4 kerran. Katsotaan paljonko on. 20. 12 kerran. Paljonkohan on 5? Onko se 52? Se voi olla, että se on sitten 50 X-panos. No, jotakin. Kokonaisvoitot 35€50. Onhan se nyt tyhjää parempi. Ja taas ollaan 250 jörbelissä. Noniin, lisää noita nyt sinne. Bum! Onkohan tämä se paras kuvio, jos Bonarissa sattuisi tämä tulemaan ja sitten 5 näitä, niin luikahtaako silloin 9000€ euron panoksella? Noniin, sinne ylös. Ei, perhonen. 2,5. Nyt tulee mega. Oho, paljon se megaa? 100€. Mega. Ei. Super raat 1,5 keilaa. No, kokeillaanhan muitakin. Käydäänpäs tota... täälläkin välillä pyörähtämässä. Kotoisissa tunnelmissa. 20
ja ei kun menoks. Noni, heti. Kunnon epävakkoja. Perhonen. Ei oo kunnon epävakkoja tuo kyllä. Ei. Odottakaapas, minäkin on hakemassa juomista. Nimittäin limppari. Tähän aikaan ei vielä kumota. Jes, paikalla ollaan taas. Ja tämäkin on Hartwall Jaffa sokeriton appelsiini. Ihan hyvä. Tässä kun höpisee, niin alkaa kurkku ja suu kuivamaan. Ai. Joo. Mikäs se olisi tämän jälkeen sitten? Pitäisköhän mennä takaisin niin Gamomatin, Gamomatin pelejä pelailemaan. Olisiko ne Gamomatit? Annillaan. Joo, 2-30. Otan tämä muutama semmonen haistelu hairol spinni. Only few. Haistelu hairolli. Euro 60. Yksi, kaksi, kolme ja neljä. Siellä on kyllä semmonen peli sitten myöskin, että on mahdollisuudet maksaa aivan järkyttävästi, jotenka käydäänpä kokeilemassa. Mulla on tästä muistaakseni 40 sentin panoksella 800 € taitaa olla. Elikkä 2000 €. Paljonko tässä maksaa toi 80, 40? Joo! Eihän toko 10 keilaa. Ei oo paha. 25 € panoksella. Ostellaan kuolleen miehen käsiä vähän. Totta. Yksi. Kyllä mä uskon, että nyt tästä nyt sille, että 10 saahan takaisin. Eli 200. Kyllä tästä nyt 10 € tulee takaisin. Pakko tulla. Ne ei se pakko ole tulla tietenkään. Toivotaan, että tulee. Noita VS-juttuja pitäisi tulla nyt. Mut ei tämmösiä, vaan niitä pitäisi tulla monta peräkkäin. Ei oo vielä kymppiä tullut takaisin. Monta pitäisi tulla peräkkäin. Ei yksi riitä minnekään. Ei kerta kaikkiaan minnekään. No nyt on tainnut se 10 tulla just. Niitä pitäisi tulla 3 ainakin peräkkäin. Sit voisi jotakin maksaa. Ei. This was troll. Jep. No, saatiin se vähän paljon 10. Totta, tehdäänpäs näin. Pugittaa, lagittaa. Kahteen hunttiin.
Noin. Golden Fish Tank. Oi oi, siellä on legendapeli. Siellä on legendapeli. Tästäkin on tullut hyviä voittoja itselleni. On. Todella hyviä. Tää on kyllä legendaarinen peli. Myöskin. Jaha, skaalaukset on taas vähän keturallaan. No, kyllä siitä nyt jotakin näkyy kumminkin. Ja sinnekin pärähtää freespinnit. Ei pärähtänyt. Ei pärähtänyt. Freespinneroiset. Ruutu täyttää nyt freespin-merkkejä. Paljon en pyydä. Minkälaisella tuulella on tämä peli. Noin ja 20. Minun pitääkin, kuulkaapas, lähteä käymään tuolla kylillä. Tuli semmonen niin sanotusti komento. Komento tuli. Pistetäänpäs 150 kärkäntyyniä ja sitten ehkä illalla jatketaan. Mennään tähän kauan kadoksissa olleeseen Gargan Broidin luokse. Reaktuus kakkoseen. Ja 150. Ja sitten mä lähden tonne kylille ja Maybe. Ehkäpä sitten illalla jatketaan. Ihan hyvin on pelit makselleet kyllä. Ei oo valittamista. Ja. Ei mitään semmoista nyt tietenkään megalomaanista ole, mutta ei tämä nyt ihan kokoon semmoista ole myöskään niinku koko aika, että pelkästään vaan vievät. Onhan tässä nyt ihan hyviäkin osumia tullut. Ja toivottelen kaikille onnea, ketkä pelailette. Erittäin paljon onnea. Suuria voittoja. Ja ottakaa oikeesti ihan järkyttäviä kotiutuksia. Toivon kaikille, että voitatte ja mahdollisimman paljon. Sitä aina toivoo itse kukaakin. Niin. Noniin, siitäkö lähtee. Sieltä tulee wildeja aika hyvin. Aika hyvin tulee wildeja. Vieläkin tulee. Okei. Joo. Anna mennä vaan. Hurluta. Hurluta. 3. Sieltä tulee vielä lisää wildeja.
Mutta nyt tarvitsisi kyllä lisää vaildeja. Hyvä. Ja hyvä. Tämä pitäisi olla aika maaginen. Ei ollut maaginen. Ei ollut maaginen kyllä tämä. Siihenpä taisi hyytyä. No. Kaivan nyt se karka sieltä. Kaiva. Tämä pirulainen se aina tulee. Nyt niitä lisää vaeltia sinne äkkiä. Tule. Oi. Ryökäle. Ja siihen hyvin. Ihme. Lähtekö uuteen nousuun vielä? Ei lähe. Siihen hyytyi. No, 11 euroa. Yhdet lisää vailit pinkit lähti. Hyvä. Joo. No, siihen tulee vielä lisää vailit. Hyvä. Rulla. Vierekkään, mutta kun harmi kun ne konnektaa, muuten olisi ruutu tyhjentynyt. Nyt ei tyhjentynyt, koska se konnektasi. Sieltä tulee yhdet vaildit. Ei. Se on sille, että kun nämä wildit tulee, jos on kaksi vierekkäin ja ne ei niin kuin connecta, eli ne jää niin kuin tavallaan lukkoon, jumiin, niin silloin se tyhjentää tämän koko ruutu menee niin kuin tyhjäksi. Ja silloinhan se rullaa näitä tolppia kyllä aika hyvin. Päätetäänpäs tämän pelin osalta 160. Ja sitten vielä käydään vähän ruokkimassa ihan parasta kargaa 150 ja sitten minä lähden käymään tosissaan tuolla asioilla ja maybe illemmalla sitten jatkuu harjoitukset. Hyi, kattokaa mitenkä paljon. Siis silloin kun aina kun on tätä tämmöstä niinku keltaista täällä taustalla ja tulee se epävakaus, niin silloin kun se tähän töräyttää semmosen 4, 5, 6 pötkyn, niin kyllä muuten rullaa näitä tolppia täällä. Todellakin. Siitä oranssit ja vaileja tulee, mutta taas on väärin päin nämä efektit. Ensin olisi pitänyt tämä olla tämä viilto ja sitten tuhoaminen. Vähän vinksallaan on nämä efektit nytten. Niinpä niin. Tämmösillä ei kyllä niinku päästä ihan kuuhun. Melkein mennään kuuhun. Nyt jos tulee vaildiviitonen, niin ei oo minkään valtakunnan hyötyä sit. Miettikääpä. Ensin vaildiviilto. Sitten tuhoaminen. JNE. Ja tuhoaminen kun alkaa, niin täällä välissä ei ole näitä muita
muita muun värisiä symboleja ollenkaan, vaan ainoastaan pinkkiä. Ja sit se tuhoaa ja laskeutuvat tähän alas ja ne kaikki konnektaa X2 ja bujaa! Se on nättiä katseltavaa. On tapahtunut nimittäin lukemattomia kertoja. Noin 1500x. Tämänkin pitäisi olla 4. 4 pötkylät se keskellä, ei tommonen 3 kyllä riitä yhtään minnekään. Mutta minä todellakin toivottelen kaikille mukavaa perjantaita, viikonloppua, suuria voittoja, mahtavia kotiutuksia. Ottakaa aivan sikamaisia voittoja ja semmosia niinku sikamaisuus X potenssiin miljardi kotiutuksia, semmosia ihan törkeitä. Ottakaa niin jäätäviä voittoja ja pommeja, että ei mitään väliä. Niin. Mä lähden käymään tuolla asioilla ja me ehkäpä illalla jatkamme. Enkä lähde minnekään asioille. En lähde. Sataisen panoksella kyllä. Mutta hei, kiitti kaikille. Todellakin onnea peleille. Ja ehkäpä jatketaan illalla. Katsotaan. Se sitten selviää kyllä illan kähmyrässä.